Namu on 9,5-vuotias, sekoituksena vanha englannin bulldoggia ja englannin bulldoggia. Namu on tullut ihan nuoresta saakka, että saataisiin pidettyä liikkuvuus yllä, plus sitten, että Namulla on tällä hetkellä jo nuoresta todettu vakava nivelrikko. Ja sitten vanhemmiten on ruvennut esiintyä kipuja. Ja takana on myös ristisideleikkaus. Eli kipujen takia kiput yritetään pitää hallinnassa. Samoin ristisideleikkauksen takia kuntoutuksessa käytiin. Ja yleensäkin siitä, että koiran elämänlaatu on parempi ja kun ikää tulee, niin vaivat edelleen lisääntyy ja lisääntyy. Namu on nyt 9,5 vuotta ja on käynyt ihan pennusta saakka. Eli me olemme käyneet 9,5 vuotta. Namun elämänlaatu paranee huomattavasti, eli liikkuminen on helpompaa, kipulääkkeitä pystyy olemaan antamatta aina fysioterapeuttien käynnin jälkeen, joskus kauemmin, joskus lyhyemmän aikaa. Ja Namun elämä on on rauhallista ja nukkuu rauhallisemmin ja kaikin puolin elämä on helpompaa ja koska näen, että koira nauttii siitä, niin elämänlaatu on sillä tavalla ihan hyvää. Sanotaanko näin, että Namuhan rakastaa fysioterapiaa ja rakastaa oikeastaan Irinaa, että mehän tullaan ovesta melkein peppu edellä tänne, että voit rupea tuossa hieroa. Että tämä on niin kuin Namun kohokohta aina nämä päivät, kun meillä on fysioterapia. Meillä kotiharjoitukset oli on ollut vähän emäntälaiska, mutta kun oli ristisideleikkaus, niin tehtiin harjoituksia myös kotona, noudattiin erittäin tarkkaa tätä Irinan ohjeistusta. Ja meillä oli vielä haastava tilanne, oli talvi, liukkaat. Me selvisimme ja jos tässä voi näin sanoa, että jos koiralla leikataan mikä tahansa jäsen, ristiside tai mikä tahansa niveleen kohdistuva leikkaus, niin ehdoton on fysioterapia. Me olemme erittäin kiitollisia Irinalle siitä, että hän on parantanut koiran elämää, minun elämää omistajana, koska olen ollut aika hukassa. Ja jos sinulla on koirat, mikä on suurin piirtein posliinia ja niin hauras ja vanha, ja myös nuorempien koirien kohdalla, että se vaan parantaa sitä koiran elämänlaatua. Me olemme hyvin tyytyväisiä hoitoon, tämmöiseen lämpimään hoitoon ja koira on, niin kuin näkyy, hyvin tyytyväinen.